Sairaan lämmin. Asumme siis pääkaupunkiseudulla ja on ollut ihan super kuuma elokuun puoliväli. Ja se on tosi ihanaa jotenkin, että on ollut niin lämmin. Koulut on alkanut. Skidiläiset on koulussa. Ja jotenkin tuntuu, että niillä on niinku siellä kaikki hyvin. Lapset meni luokille 7, 4 ja 1. Ekaluokkalaiseni meni nyt toista kertaa ekalle luokalle. Hän on käynyt jo Australiassa ekan luokan. Mä olisin voinut hänet periaatteessa suoraan hakea kakkoselle. Mut sit mä ajattelin, että siellä saa aina olla niinku tavallaan luokan pienin ja alta vastaaja. Sitten mä ajattelin, että no, haittaakohan se mitään, että hän saa olla vielä lapsi vuoden pidempään. Ja vähän silleen, tiedäksä, fiilistellä sitä koulua, ettei se ole vaikea tai inottava. Toistaiseksi on mennyt tosi hyvin. Tai siis juuri niin kuin ajattelin. Jännä nähdä, miten tuo englantirikasteinen koulu toimii, kun pikkujamppa on niin kuin puhunut englantia jo useamman vuoden sujuvasti, niin miten se toimii tavallaan sitten tämmöisissä tilanteissa. Mä olen kans palannut töihin. Sosiaalisen median mainontaa. Ostetaanko kanava slotteja? Ja tästä neuvotellaan tietenkin tilaajan kanssa. Tilaajana on siis tietenkin kanava. Ja tähän pyritään löytämään aina paras mahdollinen ratkaisu, joka tuo parhaan lopputuloksen. Lisäksi televisio-ohjelman tekemiseen liittyy aika paljon sellaista jälkityö pimpapampaa. Eli kaikki ne tavallaan tekstit ja ihmisten biot ja
alustojen tekstit, eri mittaiset tekstit, jaksokohtaiset tekstit, kuvien plaraaminen ja läpikäynti, mitkä kuvat valikoituu, mitkä menee minnekin. Pressikuvien valitsemiset. Sitten jos ja kun yleensä aina ohjelmassa tehdään traileri. Eli traileri on semmoinen lyhyt esittely, video, klippi, jolla ohjelmaa myydään. Ja semmoinen tietenkin pitää tehdä, ja niitä on yleensä eri mittaisia. Ja missä kaikkialla se traileri on nähtävissä, missä sitä ajetaan, mitkä sen alustat on. Lopputekstit, TG:t, eli nimitekstit. Sitten kaikki tittelit ja kaikki muut pitää aina tarkastaa. Sitten musaraportit, teostoraportit, budjetin klousaus. Joskus joistain tuotannoista on vaikeampi luopua kuin toisista. Ei kaikki tuotannot ole tietenkään niin kivoja. Jotkut on kivempiä kuin toiset. Se riippuu tekijöistä lähinnä. Että onko sulla siellä ne parhaat tyypit, joiden kanssa on kiva tehdä töitä. Toki myös ohjelmasta, että kuinka mielekäs se on tehdä. Jotkut ohjelmat ovat mielekkäämpiä tehdä kuin toiset. Jos mä saisin valita yhden ohjelman, jota mä menisin tuottamaan nyt, niin kuin olemassa olevista ohjelmista, niin se olisi Masked Singer. Musta on hauska konsepti. Ja sitä itse asiassa tuottaa yksi mun tuottajakollega, jonka tunnen hyvin. Ja silloin kun mä palasin Suomeen, niin mä laitoin viestiä, että olisiko mitään saumaa, että voisit vaihtaa työpaikkaa tai jäädä äitiyslomalle tai pitää opintovapaan tai whatever, että mä voisin ottaa sun duuni. Se nauraa, että ei. Ei oo. Joo, mä tykkään siitä, se on niinku hyvän mielen ohjelma. Se on hyvän mielen ohjelma ja se on hyvin toteutettu. Ja se tuo niinku hyvää. Mun on aika vaikea tehdä jotain tuotantoa, jos se on vaikka eettisesti tosi väärin. Toisaalta mun on ehkä en tekisi esimerkiksi mitään niin kuin luonnonkatastrofien niin kuin teko-ohjelmaa. Tai siis sillä, että aiheuttaisimme jonkun luonnonkatastrofin.
ei semmoisia ohjelmia kyllä varmaan niin kuin ole lähtökohtaisesti. Mutta onhan moni ohjelma aika sellainen, niin kuin, että siitä on isot tuotantokulut. Aika iso ekologinen jalanjälki. Ja mun on ehkä vähän vaikea semmoisen ihmissieluilla niin kuin, tai ihmissielujen kanssa toimia. Siis sellaisten ihmissielujen, jotka on jotenkin ihan ajalla. Ja sit jos se ohjelma hajottaa niitä niin kuin lisää. Niin kuin mun moraalinen kompassi on vähän sellainen, että se ei sallisi semmoista. Ehkä parempi, että mä en puhu tästä asiasta liikaa, koska sit mä oon kuitenkin tuottamassa jonkun Naked X kaikkien exien kanssa yhdessä samassa talossa silmät sidottuina pimeässä ohjelmaa. No joo. Mut se mitä mä tossa on nyt niinku jotenkin meidän kesäyhteenveto oli vähän sellainen, että kotoa, vie sen surun muualle,
Niistä vie ne muutkin tunteensa kyllä. Että oli kyllä niinku tosi tosi raskas kesä. Ja sit mä huomasin, että kolmesta pyhästä palikasta yksi alkaa tippua. Ja se oli nukkuminen. Mä en saanut nukuttua enää. Ja sit tuli sellainen niin kun käsittämätön omituinen ahdistus kotona olemisesta. Varmaan liittyy siihen, että kun siellä oli sellainen painostava tunnelma, niin sitten tavallaan se olotila huonontui. Niin kuin sit kotona olemisesta kanssa. Ja et on vaikea olla niin kuin neljän seinän sisällä himassa. Ja sit kun nämä kaksi, eli nukkuminen ja sitten tämä kotona olemisen vaikeus yhdistyy. Niin sit mä sanoin, että no niin, nyt alkaa olla piru taas ihan kohta merrassa. Joka tarkoittaa sitä, että kun on aikaisemmin käynyt läpi burnoutin ja masennuksen, niin mä tiesin, että noi on niitä merkkejä, joita pitää niinku katsoa ja varoa. Et sit mä kävin juttelemaan, mä oon käynyt juttelemassa terapiassa nyt ylipäätänsä, mä sain onneksi työn kautta semmoista akuuttiterapiaa. Kriisiterapiaa. Ja sit mä juttelin työpaikkalääkärin kanssa. Ja sit mä sanoin, että ei alkatti, että nyt nää niinku taas nää tietyt tunnusmerkit alkaa täyttyä täältä. Et mä voin huonosti, mulla on jatkuvasti myös semmosia kehäajatuksia. Joka tarkoittaa sitä, että se negatiivinen ajatus pyörii se päässä. Mä saatoin esimerkiksi jäädä tosi pahasti luuppiin niihin mun ystävän viimeisiin hetkiin. Mä näen sen. Mulla on niinku liian hyvä muisti. Mulla on liian hyvä elokuvallinen muisti. Kun mä pistän silmät kiinni, hän on tässä. Ja menehtyy. Niin se oli myös ihan saatanan raskasta. Sitten kun ei pääse niinku niistä mistään pois, niinku niistä yksittäisistä ajatuksista. Joten päätin aloittaa mielialan lääkityksen taas. Mulla on ollut siis aikaisemmassa vaiheessa on ollut pieni annostus mielialalääkettä ja se on purettu muutamaan otteeseen. Ja mä oon kokenut, että se on ollut niin kun, aina hirveä kynnys mulla oli sitä aikoinaan ottaa, mutta otin kuitenkin, koska paniikkikohtaukset alkoivat siinä vaiheessa olla aika syviä. Ja päätin, että tällä on pakko tehdä nyt jotain. Päädyin silloin sitten niin kun kokeileen tosi pientä 10 mg annostusta ja se auttoi. Sama sitten niin kun myöhäisemmässä vaiheessa uudemman kerran. Ja sitten mä ajattelin, että no ei helvetti. Mä en mene takas sinne niin kun masennusaloa pyörimään. Et jos se on nyt se keino, että mä saan loppumaan tän helvetin, niin so be it. Voi olla, että tilanne olisi helpottanut sitten ajan kanssa myöhemmin. Mutta mä en niin kuin halua päästä itseäni niin pahaan jamaan kuin mitä mä oon ollut niin kuin joskus masentuneena. Ja onneksi noi tunnusmerkit nykyään tunnistaa eri tavalla. Ja ehkä suurin kynnys siinä oli se, että kun että oman pään sisällä on sillä lailla, niin kuin, että ei hitto, että tarvitsis mä näitä niin loppuelämäni. Mutta sitten viisas antibiootti, ei antibiootti, viisas lääkäri niin käytti antibioottivertausta. Jos sulla olisi tulehdus, niin sä söisit siihen antibiootit, etkä kyselis. Sitten mä sanoin, totta. Ja mä ajattelin, että ehkä tämmöisellä omalla niin kuin puhumisella myös aiheesta, niin saa aika hälvennettyä niitä tapuja, mitä ylipäätään mielialalääkkeisiin liittyy. Ihmiset kärsii niin paljon niin kuin erilaisista mielenterveysongelmista, paniikkikohtauksista, bipolääristä, ADHD-tyyppisistä asioista. Nepsyn kirjo on hyvin laaja. Ja sitten on niin kuin MT on hyvin laaja. Niin tavallaan, että mikä tahansa tietyllä tavalla, joka auttaa ja saa sut niin kuin voimaan paremmin, niin minkä takia sä tekisit?
toimimisen jälkeen. Sehän kestää muutama viikko, että se rupeaa toimimaan. Niin kuin ainakin mulla on kestänyt muutaman viikon. Mitä olen havainnut? Keha-ajatukset ovat poistuneet. Mun ei tarvitse jatkuvasti rypeä siinä niin kuin tuskassa, kun se ihminen menehtyy siinä, täällä. Mun ei tarvitse jatkuvasti olla siellä negaatiossa pyörimässä. On helpompi päästä irti niistä keha-ajatuksista, tavallaan tehdä sille jotain, kun se luppi rupeaa pyörimään. Mut poistu se ahdistus, kotona olemisen ahdistus. Mua ei ahdistanut enää olla neljän seinän sisällä. Ja nukkuminen palas. Aika selkeitä asioita. Selkeä hyvinvoinnin paranemisen muutos. En sano, etteikö tää olisi voinut niinku tapahtua jollain muullakin keinolla. Fuck that. Olkoon siis näin. Mun yleinen, niin kuin tavallaan jotenkin semmoinen yleinen ajatus siitä, että missä tilanteessa mä oon ja miten mä voin, kohentui. Se kohenee pikkuhiljaa koko ajan. Mä en ole niin syvällä siellä alussa. Mä en ole niin epätoivoinen. Mä en ole niin yksinäinen. Koska kaikki noi asiat voimistuu silloin, kun sä oot siellä niin kuin huonon voinnin niin kuin pohjalla, niin kaikki nuo ajatukset voimistuu. Se ajatus yksinäisyydestä, se ajatus epätoivosta, se ajatus kaikesta, että kaikki on huonosti. Niin ne korjaantuu pikkuhiljaa. Se maailma on vääristynyt siellä pään sisällä. Ja nyt se on ruvennut korjaantua pikkuhiljaa. Joo. Tämmönen pieni kela. Eli kaikki te ihmiset, jotka laitatte mulle viestiä ja sanotte, että saatte tukea mun videoista ja saatte tukea sitä, kun mä höpöttelen niitä ja näitä asioita, niin mä haluan kertoa teille, että se antaa mulle hirveästi energiaa ja iloa. Ja meillä kaikilla on omat mörkömme, joiden kanssa me käydään sylipainia välillä. Ja niistä on mahdollista päästä eroon niistä möröistä. Eikä tää ole suoraan sellainen, että ne on rupeanut syömään niitä nappeja. Tää toimii mulle. Sulle voi toimia joku muu asia. Mut mä haluan jotenkin myös normalisoida sitä, niin kuin, että tällaista välillä on. Välillä sä et selviä yksin. Sit sä haet apua niistä keinoista, mitkä toimii. Ei se tarkoita sitä, että sä syöt loppuelämässä lääkkeitä. Ei se tarkoita sitä, että sä oot loppuelämässä masentunut. Ei se tarkoita sitä, että kun sä selviäis tavalla tai toisella. Joo. Tämmönen pieni tunnustus tähän. Mä en oo ehkä puhunut tästä hirveesti niin kuin noin ylipäätänsä. Voi myös johtua siitä, että kun on ollut itse vähän huonossa kantimissa, niin ei sitä silloin välttämättä myöskään niin kuin pysty eikä jaksa tilittää niitä niin kuin negaatioon liittyviä asioita. Ja sori, että nyt on taas tällaista eikä silleen niin kuin pimppavampa iloisia pieniä lintuja ja pörröisiä eläimiä. Mutta ehkä joku saa tästä myös semmoista tukea ja ajatuksen siitä, että ei ole yksin niiden omien MT-ongelmiensa kanssa. Kaikkia me ollaan hulluja tavallaan. Joo. Voikaa hyvin, pysykää kunnossa. Muistakaa ottaa teidän lääkkeet. Te olette mulle tärkeitä. Moikka.